Vuonna 2019 Helsingin kaupunki kutsuttiin mukaan kansainväliseen Bloomberg-säätiön tukemaan Partnership for Healthy Cities -yhteistyöverkostoon, jossa kaupunkeja avustetaan tarttumattomien tautien ennaltaehkäisyssä vaikuttamalla asukkaiden elintapoihin ja ympäristöihin. Verkoston kaupungit voivat valita oman kehittämiskohteensa useiden eri teemojen ympäriltä. Helsinki valitsi teemakseen kestävät ja turvalliset koulumatkat, jotta yhä useampi lapsi ja nuori valitsisi kävelyn tai pyöräilyn päivittäiseksi liikkumistavaksi kouluun. Tarkoituksena oli parantaa lasten terveyttä ja vahvistaa arjen liikkumiseen liittyviä positiivisia mielikuvia. Pilottikohteeksi valikoitui Suutarinkylän peruskoulu. Eli täällä tosiaan tavoitteena oli lisätä aktiivisten koulumatkojen houkuttelevuutta ja turvallisuutta, eli just kävellen ja pyörällä tehtyjen koulumatkojen määrää. Ja se tehtiin siten, että tätä keskityttiin ympäristön parantamiseen, eli tehtiin ympäristöstä lasten näkökulmasta turvallisempaa ja sitä kautta houkuttelevampaa liikkuu näin. Ja sen voisi jopa ajatella niin, että sen sijaan, että opetetaan lapsia liikkumaan aikuisten ympäristössä, me käännettiin paletti näin, että opetetaan aikuisia liikkumaan lasten ympäristössä, eli annetaan se vastuu niille, keille se kuuluu, eli aikuisille. Meillä Helsingissä on tavoitteena kasvattaa pyöräliikenteen määrää ja sen osuutta kaikesta liikkumisesta. Ja meidän tavoitteena on erityisesti se, että Helsinki olisi hyvä kaupunki kaiken ikäisille pyöräilijöille. Ja tässä tietenkin puhutaan sitten Suutarinkylässä siitä, että pyöräily olisi helppoa ja sujuvaa ja tietenkin turvallista nimenomaan lapsille ja nuorille. Lasten osallistuminen lähti liikkeelle siitä, että he ensin jalkautuivat maastoon aivoriihimaisesti ideoimaan, että millä keinoilla tätä ympäristöä voisi parantaa, jotta he kokisivat liikkumisen täällä miellyttävämmäksi ja houkuttelevammaksi. Oppilaat kiersi alueella, tekivät ehkä havaintoja siitä, että miten suojateiden määrää voisi lisätä, jalankulkua, pyöräilykaistoja, mahdollisesti niitä turvata niin kuin paremmaksi. Tämän jälkeen lapset pääsivät ideoimaan pelin. Eli vanhemman ikäluokan lapset suunnittelivat peliä, jota sitten nuoremmat pelasivat. Ja tässä pelissä itsessään sitten oli erilaisia ratkaisuja tuotu vaihtoehdoksi näiden ongelmien ratkaisemiseksi. Ja siitä sitten syntyi tällainen paletti, jota me asiantuntijatyössä hyödynnettiin. Toivoisin, että aikuiset ottaisi huomioon sen, että jos esim. Lapset leikkii pihalla ja pallo karkaa, niin joku voi mennä huomaamatta hakea palloa, niin toivon, että aikuiset mieluummin jarruttaa kuin ajaa yli. Oppilaat oli aika paljon sitä mieltä, että on niin kuin myös aikuisten hommaa vähän skarpata. Kaiken kaikkiaan on ollut tosi hienoa se, että me ollaan todella päästy työskentelemään lasten ja nuorten itsensä kanssa ja he on saanut ideoida sitä, että miten se koulun lähiympäristö olisi turvallisempi ja parempi liikkua niin jalan kuin sitten vaikka polkupyörällä. Kun lähdettiin lähiympäristösuunnitelmaa tekemään, niin hyödynnettiin lasten ideoita ja sitä kautta sitten syntyi tämä konkreettinen suunnitelma, missä muun muassa tämä Töyrynnumentie muutettiin pihakaduksi, eli tänne tuotiin luotoja, jotka vähän kaventaa sitä kadun profiilia, mitkä hidastaa ajonopeuksia, tekee niin ikään pyörällä liikkumisen kadulla turvalliseksi. No ainakin itse olen huomannut, että pyöräilymäärä on lisääntynyt huomattavasti ja tähän on varmasti vaikuttanut se, että me ollaan saatu pyörätelineet kuntoon, eli oppilaat uskaltaa jättää polkupyörät siihen ja lukita koulun pihalle. Mä pidän sitä todella toivottavana, että me jatketaan tästä ja jalkautetaan tällaista toimintamallia, jossa lapset itse toimii kaupunkisuunnittelijoina, koska meillä on tietenkin ollut tavoitteena se, että koulujen ympäristöt on liikenneympäristöinä todella turvallisia. Ja sit uskon, että kun lapset pääsee suunnittelemaan ja tekemään muutoksia, niin he vie sanaa myös perheisiin ja se muuttaa myös aikuisten käyttäytymistä. Tämä oli tällainen ensiaskel. Tarkoituksena on, että tämä toimintamalli loisi tämmöisen kokonaisuuden, mitä voitaisiin monistaa muillakin Helsingin kouluilla. Mä näen itse tosi tärkeänä sitä, että olisi matala kynnys lisätä sellaista arkiliikuntaa ja sitä on tosi hyvä tehdä ihan siitä koululaisen alkutaipaleesta lähtien, eli opitaan kulkemaan lyhyitä matkoja säässä kuin säässä, kävellen tai pyöräillen. Turvallinen ympäristö lisää tietenkin sitä mahdollisuutta, että vanhempia ei tarvitse autolla tuoda koulun pihaan. Eli se on hyvää sellaista perusliikuntaa, mitä me jokainen voidaan meidän arjessa lisätä.